Tarvitsi naisen. Siinä on keskiössä isä ja poika, jotka rakastuvat sitten tähän Amerikasta tulevaan rivitanssiopettajaan. Ja siitä seuraa erinäköisiä kommelluksia. Näin lyhyesti. Voisinko mä lainata sun sänkyyn? Kato, kun mulla on tossa noin niin... Pääsit nyt sitten tekemään tämmöstä kunnianhimoista ensimmäistä elokuvaasi Suomessa. Joo, tuntuuko se kunnianhimoiselta? Se on hyvä, ehkä. Kyllä, kyllä siinä oli nähtävissä tämmöinen, sanotaanko, hyvin vahva visuaalinen ote. Ja ainakin itse tunnistin, teki tämän Wes Andersonin ja sitten Joo. Little Miss Sunshine tuli suoraan. Joo. Ainakin oman katselukokemuksen. Joo, kyllä mä semmoista niinku, tyylittely ja semmoinen visuaalinen maailma musta tuli tosi tärkeät mulle sillä, että niitä on niinku, mietittiin niitä kuvaajan ja lavastajan kanssa hirveän paljon. Ja kieltämättä noinkin sun mainitsemat leffat on käynyt mielessä. Et kyllä mä niitä arvostan tosi paljon ja Wes Anderson on yksi mun lempiohjaajia ne muun muassa. Mutta sitten toisaalta taas kyllähän niinku, ne on siellä jossakin ja sitten on semmoinen niinku, tietty suomalaisuus ja muut niinku, asiat yhdistyy. Ja sitten ne omat oma maku, mitä itse tykkää. Hei. Hei. Any luck yet? Hmm? What? With what? Your suit. Yeah. Looks like you're here to score some chicks. No. What? Se oli semmoinen fiilis, että mä olen nähnyt Emily Ravinin Lostissa tietysti. Sitten mä näin sen Remember Me-leffaan ja mä tiesin, että se on tosi taitava ammattilainen. Ja sitten se on semmoinen tunne, että se, jotenkin se vaan voisi sopia tähän näin. Ja sitten jotenkin ajattelin, että voihan sitä lähteä vaan yrittämään ja katsoa, mitä tapahtuu. Toki sinne Hollywoodin on vähän pitkä matka, mutta voihan sitä kokeilla. Mutta Jesse Frykmanilla tuottajalla on hyvät kansainväliset kontaktit ja me saatiin niin kuin ensimmäinen yhteys sen agenttiin, jonka jälkeen siitä lähti semmoinen polku erilaisia agentteja ja managereja, jotka kaikkien piti hyväksyä käsikirjoitus. Ja sitten siitä nyt tykättiin niin paljon, että se saatiin sen Emilille saakka menemään sit lopulta. Ja sitten vielä Emili itsekin piti kässäristä ja piti mun lyhyt elokuvista ja sitten juteltiin puhelimessa ja pari otteeseen ja sitten se lähti niinku sitten menemään siihen suuntaan, että se haluaa tehdä tämän ja se on valmis, että kiinnostaa kokeilla tällaista. Miltä se tuntui sitten olla näyttelemässä tämmöisen, sanotaanko, ehkä vähän erilaisiin ympäristöihin tottuneen näyttelijän kanssa? No se oli tosi kivaa ja että hänestä ei sitten sillä tavalla niinku huomannut, että hän olisi tottunut, tai siis että ei ollut mitään diivanelkeitä tai tällaista, että tosi mukavaa oli näytellä kyllä ihan niin kuin kovan luokan ammattilainen ja joo, mikä siinä erilaista oli kieli tietysti, että millä näytettiin. Okei. Okay. Okay, come on. Je pense. Nyt kun ollaan puhuttu tästä Sarasta, niin miten sitten tämä Jussi Nikkilä, että miten hän löytyi ja miten juuri hän oli tämä sen valinta? No Jussi tuli koekuvausten kautta mukaan ja siinä oli Ville Virtanen siinä apuna, kun Ville oli jo ollut pidempään aikaa mukana projektissa ja niiden kemia oli vaan heti musta tosi mahtavaa, että Jussi ja Ville klikkasi loistavalla tavalla ja musta se näkyy siinä leffassakin, että niillä on hyvä kemia. Ja sitten jotenkin sit vielä siinä vaiheessa niin tuntuu, että Jussi sopii myös Emilin kanssa tosi hyvin yhteen, niin sit se oli ihan selvä, tosi helppo päätös sit lopulta. Ville, yeah? Näet sä ton naisen tuo? Mut mun pitäis tästä tonne, niin voisit sä niin järkkää tyyppiä uusvaperhon. Ville! Hi! Näinkö mä oikein? Oliko taistelu äsken tässä sun faija? Oliko joo, tässä? Joo. Se meni tonne. Se sanoi just tettivänsä sua. Ihan totta. Joo. Kiitti, Ville. Taisto! Taisto! Minkälainen ohjaaja sitten tää Samuli oli? Että kuinka paljon olisit vapauksia? No, Samuli on tosi niin kuin hyvällä tavalla vapauksia antava, mutta sellaisessa turvallisessa, niin kuin, ettei tunnu, että pitäisi jotenkin
löytää mielettömiä vapauksien sfääriä ja luoda niin kuin jotain, tai muuten ei niin kuin tapahdu mitään, vaan että Samuli luo todella hyvän tällaisen ilmapiirin kuvauksiin, mikä on mun mielestä, ja turvallisen ilmapiirin, että saa niin kuin myös epäonnistua ja voi ottaa riskejä, mikä on mun mielestä äärimmäisen tärkeää. Ja ei niin kuin siitä tavallaan, miten Samuli aloitti jo ensimmäisenä päivänä sen työn, niin siitä ei, en ole sitä uskonut, että hän on ensimmäistä kertaa ohjaamassa pitkää leffaa. Toki hän on tehnyt lyhyitä elokuvia, että sillä niin kuin, sieltä on kokemusta kyllä. Kyllä mä oon tosi tyytyväinen, että kyllä sitten tuli musta sellainen, no toivoinkin siinä jossakin kohdassa vähän enemmänkin kuin mitä näyttelijät joskus saa niitä enemmän, ja se joku kohtaus saattaa lähteä elämään ihan uudella tavalla. Ja meillä viime viikon torstaina oli ensi ilta Helsingissä, ja se oli mahtavaa, kun ihmiset rupesi vähitellen siinä nauramaan, ja rupeaa nauramaan vähän enemmän, ja sitten tulee sellainen kollektiivinen tunne, että minähän tykkää siitä. Niin olihan se nyt aika mahtavaa, ja kyllä mä sinne vähän liikutuin sitten, että ne niin kuin, ihmiset tuntui ymmärtävän, niin oli hauskaa, niin jäi hyvä fiilis leffan jälkeen. Finland, Sara, Finland. Oletko tekin kännissä? Pikkas. Sara. Tuuks se sieltä pois? Täällä on ihan hyvä. Okei. Okay. Lala, you could try me.